No niin, lähti. Eikä tässä niinku yksi ihan tämmönen apina haluaa nyt, että sitä lyödään. Se on aina tarjoamassa tota vitun leukaansa, tiiäksä, niin katsotaan nyt miten tää saadaan niinku lähtee. Apua! Jyri. Älä hengitä aina. Jyri, kaikki hyvin. Ei vaan. Jyri. Hammassuoja pois. Äkkiä ylös. Jyri. Ei se sattu päähän. Jyri. Äkkiä ylös sitä sattu päähän. Jyri. Nuka. Jyri. Kultsi! Jyri. Täällä Kultsi! ollaan. Ettei näin. Kyllä se toimii. Jyri. Et yhtään. Jyri. Kultsi, sattuko päähän? Mitä sä menit heti kohta? Äkkiä ylös sieltä nyt. Pysy se nousee ylös. Pääse se ylös. Ei se mitään. Joka toi. Jyri. Nousi ylös. Nyt sitten loppu, kun se tuli vitun päälle. Jyri. Äijä. Jyri. Kultsi! No. Herää nyt saatana siitä. No niin, sattuks sua? Sattuuko? Nyt sitten lopeta tuon vitun pelleen. Aina saa toivottaa. Okei. Joskus sitä sattuu pahasti. Pysy se nousee ylös. Okei. Mä lyön kauhean lujaa. Ihan oikeesti. Mä en pääse tosta paikaltaan lyömään lujaa.